No moi! Nyt me ollaan ihanasti toukokuussa ja meillä näyttäisi olevan tulossa vielä pari pakkasyötä, mutta sen jälkeen näyttää aika lupaavalta, ettei ole ainakaan 10 vuorokauden ennusteessa pakkasöitä. Toki meillähän on keskimäärin viimeinen pakkanen vasta kesäkuun 10. päivä, joten ei olla lähimainkaan vielä sillä turvallisilla vesillä, mutta mun nämä kaikki chilit ja paprikat on siinä vaiheessa, että niiden on pakko päästä erillisiin ruukkuihin, koska täällä on, jotkut näistä on siis, ne kasvaa niin kuin tälleen, että on hirveän monta samassa ruukussa. Ja eihän siitä mitään tule, nämä on aika pieniä varmaan osittain siksi, että niillä on niin pienet ruukut. Mutta sitten toisaalta mulla on täällä esimerkiksi yksi tämmönen cayennepippuri, mikä on siis yksi chili-laji, niin tässä alkaa olla jo siis, tähän tulee jo nuppuja, mikä on toisaalta ihanaa, mutta tämähän onkin jo omassa ruukussaan, että tähän ruukuun ei tullutkaan kuin tämä yksi taimi. Niin mä aion nyt siirtää näitä, vähän erottaa niitä toisistaan ja laittaa omiin ruukkuihin. Mutta mä en tarvi ihan näin paljon taimia, mä laskin, että mulla on niin kuin ylimääräisiä varmaan, olisiko ollut 17, niin kuin, koska mulla on tavallinen chili ja lajiketta mä en tiedä, koska se on lähtöisin kaupan vihanneshyllyn chilistä aikoinaan, ja sitten mä oon kerännyt omia siemeniä ja ne on ollut ei nyt kauhean tulisia, mutta mun mielestä sopivan tulisia, niin mä oon niitä jatkanut. Ja sitten mulla on nämä cayennepippurit, ja niitäkään mä en tarvi hirveän monta. Et mulla on niitä tavallisia chilejä on joku muutama kappale, ja sitten näitä cayennepippureita ihan muutama kappale. Mutta sitten mulla on siis tätä tavallista, niin sanotusti tavallista paprikaa, on tosi paljon, ja sitten mulla on tommosia minikokoisia paprikoita, mikä on myös kaupan tommosesta vihanneshyllypaprikasta lähtöisin, niin tämän kokoiset suunnilleen, niin niitä mulla on ihan hirveästi, ja sitten on semmonen ruskea suippopaprika, joka on tosi makea, niin joka on myös vihanneshyllystä lähtöisin. Mikäs sotku mulla tässä on, jotain likasta. No niin. Mutta niin, niitä on kans hirveästi. Ja se on melkein vaan minä, joka syön paprikaa meillä. Tai siis kyllä nyt muut syö, mutta se ei ole mikään semmonen hittituote. niin mä en tarvi hirveän monta tainta. Mutta sitten mä aina laitan kuitenkin monta erilaista. Niin mä haluan ehkä vaan pari tainta kutakin, niin kuin näitä paprikoita. Niin mulla jää hirveästi ylimääräisiä. Ja sitten mä haluan antaa niitä pois ystäville, niin mä aion tehdä niille lehtipaperista ruukut, niin sitten mulla ei kulu tähän ruukkuja. Ja siis kun mulla alkaa ruukut olemaan kohta loppu, niin kuin tommoset suht pienikokoiset, niin mä haluan nyt tehdä ruukkuja, kertakäyttöisiä ruukkuja, niin mä näytän miten niitä voi tehdä, koska ne on tosi käteviä. Kaikillahan tulee sitä lehteä niin kuin tosi paljon, niin se on hirveän kiva, että siitäkin on jotain muutakin hyötyä kuin se yksi kierros, kun sitä selaa ja sitten katsoo niitä kuvia ja katsoo mainoksia ja näin. Niin minäpäs haen nyt lehtiä ja sitten mä näytän, miten mä teen ne ruukut. No niin, nyt oon hakenut vähän lehtipaperia, mutta myös pari muottia. Eli voi tehdä pyöreitä ruukkuja ihan tämmöisen jonkun lasipurkin ympärille. Esimerkiksi niin, että ottaa vähän tätä lehtipaperia. Tässä on nyt vaan tämmönen revitty sivu. Ja siis ei semmoista kiiltävää, vaan tämmöistä mattapintaista. Vielä kivempi, jos siinä on vaan mustavalkoista, mutta tässä nyt on vähän väriäkin. Niin sitten pyöräyttää tätä lehteä vaan tämän purkin ympäriltä. Siis tää on niinku maailman simppelin tapa. Näin. Ja sitten painaa ruttuun täältä alta vaan näin. Ja sitten poistaa tämän
muotin ja taittaa tämän reunan sisälle niin, että siitä tulee vähän tukevampi ja sitten voi niinku säätää tätä korkeutta. Ja sitten laittaa tähän heti multaa, niin se pysyy kasassa. Nyt mä en aio käyttää tätä pyöreitä muottia, koska se on vaikeampi saada mahtumaan jotenkin. Mä tykkään, kun on tämmöset muotit, että saa ne niinku siististi riviin toistensa viereen. Niin mä aion nyt tehdä tämmöset. Ja mä tähän voi käyttää maitotölkkiä tai mulla nyt sattuu olemaan tämmönen tyhjä kermapurkki, niin mä aion käyttää sitä. Ja tää on aika hyvä muutenkin, että mä saan tämmöisen sopivan korkeuden tässä samalla. Siis korkeushan voi olla ihan mikä vaan. Ja se on myös näissä ihanaa, että tätä kokoa voi säätää just niin kuin haluaa. Ja se toinen tai kolmas juttu, mikä on hirveän positiivista näiden kanssa, on se, että tämähän maatuu. Niin jos haluaa, niin voi pistää koko taimen tämän ruukkunsa kanssa maahan sitten, kun istuttaa sen. Taikka sitten vaan poistaa tämän. Ja tämähän menee vaikka kompostiin sitten, siitä ei varmaan ole paljon jäljellä, kun muutaman viikon seisoo kostean mullan täyttämänä tämmöinen lehtipaperi, niin se siitä ei ole niin paljon jäljellä. Mutta yläreunat voi kylläkin olla ja kaikki mikä jää kuivaksi, niin nehän kyllä jää siihen, mutta se kompostoituu. Eli se on tosi käytännöllinen. Toki se on kertakäyttöinen, että sitä voi käyttää uudestaan. Mutta nyt mä taitan muutaman ruukun ja sen jälkeen istutetaan niihin vähän noita, koska nyt mä laskin, että mulla on itse asiassa 26 ylimääräistä paprikaa. Mä en ymmärrä miten niin tästä voi tulla niin paljon. Mutta siis mulle itselle ei ole tarkoitus jättää niin paljon. Mä jätän itselleni tästä noin 17 kappaletta, sitten jää 26 jaettavaksi. Ja sitten mulla on vielä lisää näitä bataatin versoja, mitä mä aion myös laittaa sitten nämä loput nyt paperiruukkuihin, koska mulla alkaa tosiaan loppumaan ruukut kesken. Mutta näistä mä oonkin tehnyt jo videon, että tää nyt vaan infona, että mä aion niitäkin istuttaa, niin mä tuun tarvimaan paljon näitä nyt paperiruukkuja, niin eiköhän tehdä niitä. Tässä on tosiaan ihan hyvin voi, jos haluaa, niin käyttää myös teippiä ja teipata tämän pohjan niin kuin umpeen. Mutta se teippihän ei maadu, niin siksi mä en kyllä yleensä käytä sitä. Eli nyt mä pistän vaan mä taitoin tämän reunani valmiiksi näin, niin se tukevoittaa tätä tulevaa ruukkua hieman. Ja sitten mä haluan niin kuin tämän korkusen, että se on saman korkunen kuin mitä tämä purkin suora osa. Niin sehän on tosi yksinkertaisesti sitten vaan taittaa siihen. Ja mä nyt teen niin, että mä samalla sitten taitan sitä tänne ja sitten mä vaan käännän tätä purkkia. Ja taitan tuolta ja käännän. Ja taitan ja käännän. Ja taitan noin. Ja nyt tosiaan tää ei mitenkään ole kiinni, vaan se vaan pysyy sitten näin. No, eipäs pysynyt kauhean hyvin. Mutta tää pysyy siis hyvin, kun tänne laittaa multaa sisälle. Ja nyt tämän taitetun reunankin voi laittaa vetästä tuosta yli vielä tukevoittamaan vähän. Mutta siis kun tän nyt täyttää mullalla, niin tämähän pysyy ihan vallan hyvin niin kuin koossa. Ja nyt se pompsahtaa täältä siksi, koska täällä ei ole mitään painoa. Mutta sitten kun tässä on multaa, niin sittenhän se pysyy. Mäpäs käyn nyt heti laittamassa tähän multaan, niin näet mitä tarkoitan. Näin. Nyt täällä on tosi kuivaa multaa, joka ei paina paljon mitään, mutta tämähän siis pysyy ihan helposti näin. Ja totta kai siihen tulee enempi multaa vielä, kun se taimikin tulee sinne, niin se on sitten, että mä laitan sen aika lailla tänne reunaan asti. Mutta nyt mä alan vääntää näitä ruukkuja itselleni tähän sen verran, kun jaksan nyt yhdellä kertaa ja sitten istutetaan vaikka ensin näitä ja sitten mä myöhemmin istutan vaikka sitten nuo mun bataatit.
No niin, nyt mä oon saanut tähän tehtyä 18 ruukkua, mutta mä ajattelin, että mä istutan tässä välissä, koska nämä on nyt niinku täyttänyt nämä 2 tämmöistä alustaa, mitä mulla on tässä. Eli tässä on niinku 12 ja sitten mulla on tommonen pienempi tossa, mihin mahtuu 6. Näin, niin nyt mä koitan ruveta istuttaa tuonne vähän näitä ja tosiaan tässä oli nämä chilit. Niin nyt mä mietin, että pitäisikö mun aloittaa näistä, koska näissä on vaan muutama, joka tarvii siirtää. Tässä on kyllä yksi, joka on vähän surullinen, että pitäisikö se 1, 2. No tässä ruukussa on aika monta. Ja tää on ihan tätä tavallista chiliä, niin jos mä nyt ottaisin, tässä on 4, tossa on 2, niin niitä on yhteensä 6. Onko näin? Joo, niin mä voisin laittaa ne itse asiassa tähän sitten tälle pikkutarjottimelle, jossa on 6 paikkaa. Mä vaihdan näille vähän paikkaa nyt. Ja sitten kun mulla nyt kerran on tätä lehteä tässä, niin otetaan sitä alle, niin sitten ei sotketa koko pöytää. Näin. Sitten istutellaan. No joo, istutellaan. Näin. Elikkäs täältä loppuen sitten pistän sen vaikka tänne johonkin väliin nyt, että mä sitten tiedän, että tässä on kaikki näitä chilejä. Tämä on aika märkä, koska ennen kuin mä rupesin näitä ruukkuja tekemään, niin mä kastelin nämä. Ja tän mä aion kyllä sitten ehkä käyttää noille paprikoille sitten myöhemmin. Tässä näkee, että, en tiedä näkeekö, että näitä juuria on ihan hyvin täällä, pikkujuuria. Niin nyt saa olla sitten hellävarainen, koska nämä on niin kuin tosi lähekkäin tuossa. Kaikki tuossa keskellä, että katsotaan miten käy, että saanko mä nämä edes irrotettua toisistaan. En tiedä saanko edes. Voi hyvä tavaton. Olisi pitänyt tehdä kauan sitten, mutta ei ole vaan tuntunut, että olisi aikaa juuri tähän. Näin. Tulee kyllä tosi pienet juuret mukaan. Varovasti kun vetää, niin sitten pitäisi olla ok. No on nyt ainakin saanut imeä vettä tässä jonkin aikaa, että tässä on tosi vähän juurta tässä näin, mutta on juurta kuitenkin. Mä aion ottaa tämän koko klöntin, koska tämä nyt jäi vielä tähän kiinni, niin se saa ollakin siinä. Mä pistän sen tuonne aika alas ja sitten mä täytän tänne lisää multaa päälle, koska tuossa on nyt aika hyvin tilaa. Ja samaten tähän ruukkuun, oho, mun lappu tippuu tonne, uppoaa sinne. Näissähän näkee kyllä, että jonkun verran voi kyllä kasvaa niin kuin juurta tuohon vartta pitkinkin. Niin jos nyt tässä tapauksessa mä aion yrittää laittaa ne vähän syvemmälle kuin mitä ne oli. Koska näissä on aika pitkä varsi niin kuin ennen kuin ensimmäiset lehdet tulee, niin mä pistän ne pikkasen syvemmälle. Että josko ne sitten haluaisi tehdä vähän uutta juurta siihen vartta pitkin. Katsotaan miten käy. Otetaan kaikki nämä mullat käyttöön ja sitten mä laitan tuolta ulkoa mun multasäkistä, laitan sitten lisää multaa tuohon. Mut sitten oli vielä nämä 2. Chili on, varmaan useimmat käyttää sitä sen maun takia, mutta
sehän on myös todella terveellinen. Ja jos sulla on joku flunssa tai oikeastaan joku muukin tommonen, joku infektio, niin chiliä kannattaa kokeilla silloin. Jos on kurkkukipua, niin sehän on niin kuin aivan ihanan tuntusta juoda NS-teetä, jossa on chiliä. Että sä haudutat vähän, jos sulla on kuivattua chiliä tai miksei tuorettakin, niin sitä voi hauduttaa vedessä. Kannattaa aloittaa varovasti, jos ei ole tottunut tuliseen, että laittaa vaan sitten vähän kerralla. Ei kyllä siis näitä mä en uskalla erottaa toisistaan, koska ne ei vaan ei uskalla. Mä en halua vääntää niitä hengiltä, niin pistetään ne yhdessä sitten vaan tonne. Sitten ne olisi voinutkin jäädä samaan ruukkuun, missä ne olikin, mutta nyt ne pääsi tänne paperiruukkuun. Se on kuitenkin vähän isompi. Saa vähän tuoretta multaa alle ja ympärille, että ne saa vähän lisää ravinteita eikä vaan noita vanhoja, mitä niillä on ollut. Mutta sitten mulla jää nyt tuo yksi tohon ottamaan jotain muuta. Mitäs mä siihen laittaisin? Pitää jotenkin merkitä se sitten, niin mä näen todellakin, että tää ei ole tätä samaa. Otetaan nyt sitten tämä kajennepippuri. Nämähän siis näyttää kutakuinkin täsmälleen samanlaisilta, mutta sikäli sitten kun se hedelmä sinne tulee, niin silloinhan kyllä näkee, että kumpi on kumpi. Nämä kajennepippurit, mitä mulla on, niiden nimi oli tosiaan De Cayenne Ring of Fire. Niin nämä on aika tämmöisiä uhuita ja pitkulaisia. Ja sitten tämä tavallinen chili, mitä mä kutsun tavalliseksi chiliksi, niin se on mulla semmonen vähän, no se ei ole pyöreä, se on kyllä kans tommonen suippo, mutta se on kuitenkin vähän enemmän pyöreä, niin helposti erottaa ne toisistaan sit kun siinä on hedelmä. Tämähän oli nyt tosi helppo erottaa näin, koska ne kasvaa niin eri paikassa. Mä pistän tän ekan takaisin tänne omaan vanhaan ruukkuun ja se saa kohta sit lisää multaa myös. Ja sitten tämä yksi pääsee nyt sitten tähän paperiruukkuun kasvamaan. Ja koska nämä kaikki menee samaan kasvihuoneeseen, niin siinä nyt ei ole niin iso haitta, vaikka mä en erottaiskaan sitten, että mikä näistä on mikä. Koska ne saa sitten kasvaa kuitenkin samassa paikassa ja ne saa ihan samanlaista hoitoa. Kaikki nämä. Tässä on mä oon napsannut tuosta ton latvan poikki, jotta tää haarottuisi. Joissakin mä oon tehnyt sen ja toisissa mä en ole tehnyt sitä, koska sehän vähän hidastaa sitä kukintaa, mutta se tekee tästä enemmän semmoisen puskasemman. Niin mä oon nyt tehnyt niin, että joitakin mä oon latvonut ja toisia mä en ole latvonut. Niin saa nähdä sitten, että onko mitään eroa. Mä en ennen ole latvonut niitä, mutta kyllähän ne siltikin haaruttuu, mutta tuleehan niistä vähän enemmän semmosia pensasmaisia sitten, kun niitä latvoo. Mutta aina vaikea päätös. Mutta nyt mä täytän näihin multaa ja myös tähän, josta mä otin puolet pois. Näin. Nyt nää on saanut lisää multaa. Mä oon saanut multaa kynsien alle. Ja nyt mä sitten kastelen nämä varovasti, koska tää paperihan ei tosiaan siedä mitään semmoista jäätävää kastelua, että ne olisi ihan, siis se tosi nopeasti sitten hajoaa, mutta kunhan nämä juuret pääsee vähän kasvamaan täällä, niin ne juuret sitoo tämän paketin yhteen niin sanotusti, niin tässä nythän ei pitäisi enää olla hirveän montaa viikkoa ennen kuin nämä saa laittaa kasvihuoneeseen, mutta sitähän ei koskaan tiedä, koska sellainen on Suomen kesä, mutta mä toivon, että nämä sais laittaa ehkä parin viikon kuluttua, ehkä viimeistään 3 viikon kuluttua sais laittaa kasvihuoneeseen, niin siinä vaiheessa niin nämä ruukut sitten
joko saa mennä mukaan tai sitten ne ei enää ole mitään. Heitän ne kompostiin. Alright, mutta sitten otetaan seuraavat. Paprikaat. Tai niin, no on tässä vielä yksi cayenne, mutta eniten on paprikaa. No niin, kyllähän tässä kuluu aikaa, kun oikein näitä ruukkuja vääntää. Nyt mä oon vihdoinkin saanut kaikki nämä chilit ja paprikat uusiin ruukkuihin, tai siis näihin paperiruukkuihin, ja osa on noissa pienissä, missä ne alun perinkin oli, niin mä oon laittanut ne niihin takaisin. Mutta mä päädyin siihen, että osa noista minipaprikoista, niitä taimia oli siis niin järkyttävän paljon, että mä nyt pidin vaan 8, ja loput, ne oli semmosia tosi pieniä, niin ne sai nyt kyllä vaan, mä vaan heitän ne pois, koska mä en jaksa enää istuttaa niitä enempää. Mäpäs näytän nämä. Eli tuossa on nyt ne, mitkä meni takaisin näihin pikkuruukkuihin. Tuossa on 3 cayennea ja 1 tämmönen chili. Nämä on kaikki sitä minipaprikaa. Tuossa on sitten chilit ja 1 cayenne. Tää oli varmaan se cayenne, muistaakseni. Sitten tässä on tätä niin sanotusti tavallista, eiku hetkonen, mitä tässä nyt on. Joo, tässä on Palermo chocolate, se on semmonen siis, eiku tää on sitä, se on 9 sellaista, semmonen suippupaprika, tosi makea ja ruskea. Ja sitten nämä taisi olla sitten, pistinkö mä jonkun tarran, joo, California Wonder, eli ihan perus, tommonen iso paprika. Ja mitäs nämä nyt sitten olikaan? Ei, onko tässäkin minipaprikaa? Oi, hyvä tavata. Tässä on minipaprikaa ja sitten tämä oli sitä California Wonderia nämä. Niin minipaprika on siis niinku tässä 6 ja sitten vielä tuolla 8, että niitä on ihan hirveästi. Mutta ei se mitään. Se on kiva, kun voi antaa sit kavereille. Noin, eli nyt sitten mä väännän vielä 10 noita paperiruukkuja lisää ja sitten mä pistän ne bataatit siihen. Niin sitten mulla on kaikki taimet, jotka on niinku ihan pakko saada johonkin, niin on päässyt nyt vähän eteenpäin. Ja sitten seuraavaksi mun pitää kyllä miettiä, että mitä kaikkea mä vielä laitan tänään. Mulla on, no mä voisin kyllä näyttää tuonkin. Tossa mulla on muutama tuoksuherne. Ne alkaa olla näin pitkiä, niin näähän sietää aika hyvin siis kylmääkin, mutta nyt ensi yöksi on luottu pari pakkasastetta, niin mä luulen, että mä en tänään vielä pistä niitä ulos, mutta sitten huomenna mä pistän ne ulos, koska mä haluaisin saada mahdollisimman paljon pois tästä terassilta. Nämä on tosiaan näitä granaattiomenan pikkutaimia, joita mä en mä tiedä mitä mä niiden kanssa teen. Ja sitten mulla on kasvanut hienosti tässä tää hajakylvö näitä iisoppeja, jotka tulee tonne mun yrttitarhaan sitten reunakasviksi. Mutta nää ei nyt näin pienenä, mä en viitti laittaa niitä vielä ennen kuin nämä pakkasyöt on ohi. Mutta sitten mä voisin ruveta laittaa niitäkin ulos. Nehän muuten kyllä sietää tosi hyvin kylmää sitten, kun ne on kasvanut isommaksi, mutta nyt ei viitti häiritä niitä, kun ne on pieniä ja just päässyt vauhtiin. Näin, mutta semmoista. Niin nyt on ainakin nämä, jotka kaipaa lämmintä, niin ne on saanut vähän isommat ruukut ja toivottavasti kuukauden päästä ne on jo tuolla kasvihuoneessa ja nauttii ja kasvaa hyvin. Ja joo, uskotaan, että tulee hyvä kesä. Moikka!